kohti tietää, mistä yhtäällä tykkää. Terveellisestä, uusista, omenoista ja mustikoista ja jahkoa. Tai mistään vaan, olkaa kiltistä ja kohti tietää. Meidän kanssa ollaan yhtä väliä. Ääärää lapsikoista, seniori vänsistä ja korvatunturista. Kukki tekee terveysruusia muorille ja itsellekin. Lämpöisin liekki. Vaatiin terveys. Petterikin tykkää. Terveellistä, ääreä olkaakin. Kukki tietää, rakkauden mieti, sydän suutaiset, seniorit ja veteraanit. Syödään ja nautitaan, rakkaiden mieti.